Turvallisia, pysyviä aikuiskontakteja ei ole koskaan liikaa, ja työkaluja matkalle aikuisuuteen voi löytyä yllättäviltäkin tahoilta. Yksi esimerkki kekseliäistä kasvatustyöstä on Ice Hearts, järjestö, joka yhdistää ennaltaehkäisevän lastensuojelutyön ja joukkuepelit. Mani Emil, pesulle! Saat taas ihan hiakkaan. No Ice Hearts on tällainen erityistä tukea tarvitseville pojille tarkoitettu toimintamalli, mikä on siis joukkojen urheilun avulla harjoitellaan sitten pelisääntöjä, mitkä pätee sitten elämään muutenkin, että vuoro-odottamista ja sosiaalisia taitoja ja erilaisuuden sietämistä ja tällaisia juttuja. Tämä on semmoinen 12 vuoden projekti, että tämä koko systeemin kehittäjä Ville Turkka oli sanonut mun mielestä hyvin, että tämä on niin kuin esikoulusta kutsuntoihin. Että erimielisyyksien ja riitojen selvittely, niin nykyään melkein poikkeuksetta ilman, että kukaan tappelee täällä. Että se oli alkuun, väkivalta oli melkein päivittäistä. Täällä on niin hienoa. Hei, hei, Ville, hei, Ville. Kyllä, Ville, Ville. Turkan. Mikrofoni, Ville. Kättä päälle. Anteeksi. Onko se paitakin sukat, Ville, onko kaikki ok? Varmaan iso juttu on se, että on se yksi ihminen, jolle sit voi tämän pienenä voi kysyä mitä vaan, isompana voi sit soittaa, vaikka olisi vähän huonompikin tilanne ja ei kehtaa muuten soitella ihmisiä. Että on se yksi turvallinen aikuinen. Puhutaan lapsista, on paljon energiaa ja paljon annettavaa, paljon ideoita ja on uskallut kokeilla niitä. Siinä on aina se järjää, niin joku joka sanoo, että onko se ihan fiksu idea, että kannattaako sitä pyörää lainata tai muuta vastaavaa. Että kyllä mä väitän, että ne on niitä kokemuksia, niitä elämyksiä, mitä siinä ryhmässä tulee ja yhdessä harrastajassa tulee. Oltiin eilen Korkeasaaressa. Ai, mitä te näitte siellä? Apinoit, leijoni, karhui. Sitten määrsytettiin lintui. Niin. Siellä oli kivointa. Osittain vapaaehtoisvoimin toimiva Ice Hearts perustettiin vuonna 1995. Järjestön kantava idea on alusta asti ollut halu tarjota turvallinen aikuiskontakti, joka kulkee kasvavan pojan rinnalla esikouluikäisestä aina aikuisuuden kynnykselle asti. Vilkkaiden poikien energia on hyvä kanavoida liikkumiseen, ja aloittelevat Ice Heartsilaiset tapaavatkin päivittäin liikunnallisessa iltapäiväkerhossa. Osa Ice Heartsin pojista tarvitsee erityistä tukea koulutiellä, joten tuttu aikuinen on läsnä myös koulutyössä. Toiminta tukee omalta osaltaan myös koulun ja kodin välistä yhteistyötä. Leijonat. Ja tiikerit. Ja tiikerit. Ville, mikä on ollut hauskinta? Voi minä. Voltti Monttu. Onko se ollut kivointa? Ihan kaikista. Muutaman ensimmäisen vuoden jälkeen kuvaan astuu yhteinen joukkuepeliharrastus, ja ryhmä siirtyy viettämään vapaa-aikaa treeneissä ja peleissä. Ice Heartsin kasvattajilla onkin yleensä kokemusta sekä kasvatusalasta että joukkuepeleistä. Tärkeintä on kuitenkin oma, pysyvä yhteisö. Yhdessä tekemisestä ja liikunnan ilosta syntyy onnistumisia, jotka kasvattavat poikia luottamaan itseensä ja ottamaan toiset huomioon. Tärkeitä taitoja, jotka kantavat pitkälle tulevaisuuteen.